ottelun jälkeinen lehdistötilaisuus. Kiri Ankkurit päättyy Ankkureiden 0-2 voittoon. Lähdetään kommenteissa liikkeelle Alajärven pelinjohtaja Matti Iivarisesta. Teille täys pistepotti, minkälainen analyysi tämän päivän pelistä? No tietysti tärkeä pelihän oli kyseessä ja olosuhteet oli koko lailla arktiset. Vaikutti varmasti aika paljon tuohon peliin ja alussa tuntui, ettei tästä niinku tuu yhtään mitään. Pikkuhiljaa lämmettiin ja saatiin pelistä kiinni. Vastustaja teki koko ajan tilanteita, että siinä mielessä hirmu hankala sanoa, että kumpiko siinä nyt niinku hallitti tai painosti. Ehkä me saatiin muutama hyvä kohtaan semmoinen ihan kova, hyvä, selkeä ratkaisupyönti. Tero ja Akin toimesta lähinnä, että mun mielestä ne oli semmoisia ratkaisevia juttuja. Tietysti peli aina vie, että Ismo löi sitten tuon muran, joka otti vähän keskelle palloa ja meni sitten kopparin yli, en tiedä paljonko oli sisällä, mutta et siitähän tuli ihan hyvä lyönti siitäkin sitten. Että ei oikeastaan mitään ihmeempiä, tiukkahan se peli oli ja erittäin tyytyväinen täytyy kyllä olla. Kiitos. Mennään sitten Kirin puolelle. Pelijohtaja Juhani Lehtimäki. Kotona on ollut vaikeaa, ei ole oikein pisteitä saatu täällä kerättyä. Tänään kuitenkin tilanteita saatiin aikaiseksi. Oliko paras kotiottelu toistaiseksi? Ei tullut pisteitä. Niin. Kyllähän me varmaan ulkona pelattiin pitkä matka sillä lailla kuin osataan. Peli ilmeellisesti oli ihan hyvää ja todella tiukka peli, mikä tiettiin, että tulee tuolla kelillä, niin ei meistä kyllä tänään ollut sitä voittaa. Totta kai ne kasvaa sitten se tuska, kun tiukkoja jaksoja menee niin kuin väärinpäin. Niin. Mut pelillisesti oli tänään paljon hyviä asioita, mutta kyllä niistä hyvin vaikea on tässä vaiheessa. Niin. Sitten iloita niin paljon kuin ehkä pitää. Sitten eihän tuossa pelissä mitään muuta ole vikana nyt tällä hetkellä kuin hyvästä painostuksesta, niin ihan surkeita lyöntejä, hätinä palloa, ei saada maahan kaveria suorittaa ja sitä kautta jatkumaan palottomista ajoista. Ja sitten vähän tuntuu, että tuossa lopussa ja sitten oikeastaan vaan nuori kaveri niin uskasi panna palloa ihan miehekkäästi väliin. Että askel eteenpäin kotiotteluissa, mutta ei se nyt tosiaan paljon lämmittää. No mainitsit tuossa nuoren kaveri eli Atte Brandin, niin annan nyt vielä tämän miehen otteista muutama sana. Ne oli aika vakuuttava sisääntulo superkäsikseen. Pelas ehdottomasti omilla vahvuuksilla, hyviä puhtaita lyöntejä. Kyllä tuosta meillä puuttuu niin paljon kotiutusvoimaa tällä hetkellä, että hienoa, että löytyi tuommoinen kaveri omissa junnuissa. Mennään siihen viereen Juho Määttälän puoleen, tänään Kiri ykköspalkittu. Minkälaiset kommentit sulta tästä ottelusta? No mulla aika lailla samoilla linjoilla kuin Matti, että tehtiin tilanne, että molemmat joukkueet hyvin, mutta kotiutuksessa olivat sitten parempia. Ja meillä oli mun mielestä se ainut, tai noin nyt ainut paikka, mutta missä meidän peli olisi pitänyt jo tappaa, oli siinä alussa, kun Ankkurit oli mun mielestä tosiaan ne, eikä päässyt kentälle eikä sano mitään aikaiseksi, niin ei saatu siihen sitä peliä heti tapettua. Miten tämä vaikutti tämä kole ilma henkilökohtaisesti peliin? No ei, kiva on pelata ja mun mielestä oli hauska, että oli tunteita paljon pelissä. Ja musta on kiva pelata, kun ei ole viime kesänä oikein hirveästi saanut. Kiitos. Otetaan sitten vielä kommentit Ankkureiden ykköspalkitulta eli Tero Rantakankaalta täältä vierestä. Niin, koleista ilmasta puhuttu ja tiukasta pelistä. Kerrot vielä sunkin näkemys tästä, minkälainen vastustaja oli tänään Kirja, minkälaisen taistelun vaati teiltä saada pisteet mukaan? No, Kirja teki hyvin tilannetta, mutta meidän takakenttä piti hyvin, että ulkopeli toimi loistavasti tänään, että sitten saatiin sisällä tehtyä tarvittavat juoksut voittoon. Kyllähän tämä keli toi oma haasteensa lyöntipeliin. Piti vähän miettiä, millaisia ratkaisuja lyötä. Kiitos. Onko lehdistöllä tai muilla kysyttävää?
jos ei, päätetään ottelun jälkeen lehdistötilaisuus ja seuraava kotimatsi Kirillä tosiaan tämän viikon.